Oho, niinpä. Nuo salamurhaneet. Aha, tossa oli tyyppi. Au. Vittu. Suoraan seinästä. Mä peittasin niitä. Joo. Suunnitelmien mukaisesti. En usko. Oh, nää näki mut. Mitä tälle pitää? Aa. Joo. No niin, sain sen. Nää juttelee täällä. Mikä töihin? Älä tapa sitä. Mitä se tappaa? Se alertaa kaikki. Kaikki tulee tänne kattoo sitä nyt. Saatiin. Saatu. Paska saatu. Ah, onks täällä yksi eskei? Ei, kyllä tuo oikein. No, mä tulin sinne, että tässä oli vaan yksi pieni mutka matkassa. Oho, täällä on kunnon salakulo. Arsa! Vitu Shadow Beastin. Oot sä nähä mun Shadow Beastin? Mä en tiedä mistä nää on kyse.
Hoi joo. No niin nyt. Mäki. Oho, me tapettiin vaan vähän yli puolet.